Moikka! Tällä pienellä videolla mä kerron teille Leo Ylitalon Banaanitalo-romaanista. Tämä on selkokirja, alkuperäinen kirja ei ole selkokirja, mutta tämä, mikä mulla on kädessä, on selkokirja. Siinä on selkotunnus ja se tarkoittaa, että se on kirjoitettu tavallista helpommalla suomen kielellä. Tämä romaani kertoo suomalaisista nuorista aikuisista, jotka on töissä Ruotsissa Marabou'n suklaatehtaalla vuonna 1977. Niin kuin usein selkokirjoissa, niin tämän kirjan alussa on kartta tapahtumapaikoista ja kartta päähenkilöiden kotipaikkakunnista. Sitten tässä on lista romaanin tärkeimmistä henkilöistä ja lisäksi on sisällysluettelo eli lukujen nimet. Kirjan päähenkilö on Raimo ja kirjan ensimmäisen luvun nimi on Lauri. Lauri on Raimon työkaveri, joka valitettavasti kuolee kirjassa sivulla 11. Tässä kirjassa on Iina Majaniemen tosi hieno kuvitus ja tämä on aseteltu liehureunaisesti eli niin, että toinen reuna on tasainen ja toinen on epätasainen. Tässä kirjassa on 39 lukua ja 179 sivua. Suosittelen Banaanitaloa erittäin lämpimästi kaikille, jotka ovat kiinnostuneet suomalaisesta kirjallisuudesta ja ruotsin suomalaisista. Moi moi!